Siis sehän ei defaultisti ole päällä, niin ei kaikki Niin, varmaan just- osaa tajua. Niin. Ei minulkaan silloin aluksi ollut. Hmm. Mä täysin se vasta silloin, kun minä ammuin Jounin savun läpi joskus. Joo, niin oli treenissä, joo, mä muistan. Sama, Alex ampui ne ihan samassa kohtaa, se ampui Väinön muistaakseni, ampuko? Joo, jonnekin Jotain aivan sellaista. savun läpi. Muistat se? Alex, kun sulla ei ollut sitä, koska se ei ole defaultina, niin kuin Väinö, en mä edes muistanut tätä, mutta defaultina päällä tuo niin kuin sun omien yläpuolella näkyvä teksti, että niin lukee se oman nimi ja prosentit ja ase, esimerkiksi minulla on. Niin, sinulla ei ollut defaultina sitä, tai sinulla ei ollut päällä niin kuin kellään defaultina. Jostain syystä mä olin sen laittanut, kun mulla oli joku kaveri aluksi sanoi, että pistät nämä asetukset päälle, niin mulla oli kaikki ihan ok-asetukset aina, on ollut alusta aina päällä. Niin sitähän siihen ammuit jonkun Väinö jostain aivisausta. Mä oltiin silleen, että Alex, et sä nähnyt Väinöön niin sen nimeä läpi? Sitten silleen, hä? Niin on. Ok, miksi? Miksi? Ok. Siekin onkin niin realistinen peli. Näyttää Fortnite ja CS:n lapsi saatana. Ainoa vaan, että ei voi buildaa saatana. Voi kyllä Pystyisi periaatteessa puimaan. No joo, pysty, no, joo, hyväksytään. Mutta Aleksi ei vielä sitä kuule. Siellä oli aika iso iltasanoma henkinen kyllä tänään. Tai nyt. Tai se Väinö tai sen jälkeen, nyt kuulla se. Rob oli aika hiljaa loppupelin. Joo, kyllä se silloin olit paikalla. No se olit silloin paikalla, mutta sen jälkeen se ei ollut kuultu sitä. Rob on yhtä hiljaa kuin mie treinin CT-puolella keskittyy. Jep. Ja omille niin täällä pelata. Tuo oli vähän, Alex, tuo meidän peli, jos sanottaisiin vaikka, että se oli face level 7, niin tuo Inef oli vittu face level 1 korkeintaan. Ihan vittu järkyttävää paskaa. Koska vitun servun suoritus oli ihan paskaa. Vitutti siellä koko CT vitun halaf. Koska Aleksi meidän CT-treenissä oli ihan vitun hyvä loppupeleissä. Ainoa miinus, minkä me antaisin. Muusta toiminnasta mä antaisin kyllä ihan 5/5 pojot. Mutta siitä, että jutsataan niinku sellaisia tosi ilmaisia tappoja tai sellaisia ihan tyhmiä sellaisia joko avaustappoa tai sit jotain sellaisia. Vähän en syytä sut, älä missään. Vaan se esimerkiksi kun se meni popista ylös ja se vihotti sut ihan ilmasta siihen. Niin siellä tapahtui monta sellaista. Et joku oma meni, no ei siis se Tero meni nyt ihan vitun perseeseen, mutta se käy nyt aina, jos me voidaan noida just CT-puoli. Mutta siinä CT-puolella tapahtui monta sellaista. Muuten oli kyllä niinku tosi hyvin. Siis mikä oli isoin plussa, Väinö ei voisi ikinä uskoa, me liikuttiin ihan saatanan hyvin siellä. Kertaakaan ei käynyt silleen, että Jut olisi plänttämässä peille ja kaikki olisi aalla. Aha. Se oli kyllä kokonaisuudessaan voisi sanoa ehkä yksi parhaista peleistä 2021 vuodella ainakin. Damn. Nyt on kyllä kovaa puhetta. No ehkä se Tero vähän tiputtaa, mutta se olisi ollut koko elämän oikeasti paras peli oikein. Tai silleen niinku, se oli niinku hauska pelata, mutta samaan aikaan sille joutui itsekin ampumaan aika kovaa. Joo. Ai niin, Aleksi, se pitää katsoa, mitä siinä yhdessä vitun plutsissa tapahtuu. Alex. Se, missä me otettiin joku 2v5 sen oman kaa. Niin, yksi hyppäsi, niin en tiedä missä kosketta. Se oli kaikkea muuta, että ihan nouta, että se tapahtui zombia. Aika. Ja toinen, että ihme tappanut sinne Heavenistä ennen.
En muista. Eikö se oma ole tappu sinne Heaveniin yhden tai jotain tällaista? Sitten se tulee jostain vanhalta pommilta seuraavan päivänä ja sitten yksi ei tule ikinä minnekään. Mikä teillä oliko se joku skrimmi? Oliko se teidän joukko? Vai? No koko. Ai sä oot nyt katsomassa sitä peliä. No koko. Mm. Mm. Onko siekäs kuinka monta mappia? Pro. Paljon. Onko siellä niitä vanhoja tai niitä periaatteessa? Onko niitä poistettu silleen vai miten ne on tehnyt? Mm. Ja Pro-peleissä on sitten joku tietty puuli vai? Onko sielläkin ne kaikki? Tietty, joo. Hyi. VH-tomaatti. Nyt me ymmärrän. Äiski, tuutko reporttaamaan? Me ei jaksa, me pelaan. Ei oikeastaan. Nää on Aleksi ihan jees nää Kiinapyssyt. Tää Terojen QB, tää on niinku... Okei, tää on aika samanlainen kuin AKM, jos minulta kysytään. Ampuu kohtuu hitaasti, mutta pien rekyyli. Reloadi on kyllä ihan älyttömän hidas. Ja tässä on aika hyvä tämmönen 3x-kope. Se CT:den kivääri on ihan vitun ruman näköinen, mutta se on aika hyvä. Ampuu kyllä tosi hitaasti, mutta minä tykkäsin siitä kyllä. Ja siinä on semmonen omituinen granaatin heitin. Alex, yksi niistä vihuista lähti hunttaamaan meitä B:n takaanta. Se on tällä lopussa, kun me voitettiin tää, niin se oli siellä vitun kätillä. Ja se oma tappoi siihen yhden E-boksille ja sitten ne tapoi vielä pommipurun jälkeen yhden toisen vanhalta pommilta. Okei, joo, tässä QB:ssä taas kannattaa käyttää reload grippiä aina. Se auttaa ihan älyttömästi. No se on bullpup-ase. Siellä voit kuvitella siitä. Se on... En osaa sanoa sekunteina, mutta reilusti yli 3. Tää taktinen reload, tai tää... Kumpi on taktinen reloadi? Joka tapauksessa nopeampi reloadi on kohtuu nopea. Mutta tää hidas reloadi on ihan vitu hidas. Mut kyllä tää on yksi myös suosikkirynnäkkökivääri. Tää on niinku... Tää tässä on sekä samanlainen kuin CT:den se auki. Hitaasti ampuma, mutta tarkka ja halpa. Joo, Aleksin kävi just niin sillä rundilla, että se vihu käy vaan sieltä valkoisen junan vieressä olevasta savun läpi vaan. Joo. Meillä oli niinku 3 äijää siinä pommin vieressä. Samaan aikaan, kun se kävelee vaan savusta. Joo. Onko mennä kyllä hiihtää he aamulla 6. No. Impa. Ihan tuolla rääkkäys katto 5. Feels good man.
Kyllä sen jälkeen. Tuut kotiin, oot silleen, miksi pitäis mä tein tuon, mutta ai että tuntuu hyvältä. Ja Alex on huomenna 6 aikaa ennen äidinkielen preliä vähän hiihtelemässä. Mm-hmm. Hiihtelemässä Uuslavolassa. Kirjaimellisesti vai muuta vaan hiihtelemässä? Silleen ihan niin mentaalitasolla. Joo. Siis ihan legit, ihan niinku IRL kehollisesti on Uuslavolassa, mutta niinku mentaalisesti hiihtelee sen. Just näin. Ei kun mun pitää käyttää koira pienelle lenkille, mä ajattelin myös, että se heti sen jälkeen hiihtää aamulla. Niin. Ei tarvitse 5 kertaa laittaa kamoja. Joo, ladulle. Joo, paskataan ne ladut sieltä samalla. Pilaa sen ladun, minkä iskä on tehnyt. Yes. Mm-hmm. On kamat, Alex, tuo mun oli vielä nopeammin mitä meni, kun kuvittelin tuo mun shotti sieltä vanhalta E-boxilla se yksi. Tuo oli kyllä tuolla... Mitä nää mun misliikit on oikeesti niinku? Minun piti legit tuplaskopaa, me vahingossa ammuta. En mieti joku alitajunta, en tiedä. Tää vielä näyttää sille, että me flikkaan vihuu. Ja heti kun me ammun, niin me saman tien niinku flikkaan niinku oikealle silleen. Eikä muille. Tää on vain nää vain Tomas. Paljon peli, Alex. Ai niin se vihu ai niin se yksi halus reporttaa, mutta me näköjään painoin sitä ylälipalle konnusta seinän läpi. Joo. Tai silleen, että se holdaa sitä, mutta me painoin sen jälkeen me painoin sitä silleen, että se ei edes nähnyt, miten me painoin sitä päähän. Joo. Kato, se äijä, se äijä, vähän se pakitti silleen, että se ylälipalla ne vikat 3 porrasta, niin se pakitti niitä taaksepäin kyykyssä. Mie sen samaan aikaan punaisen takan siihen ihme letkelle kyykyssä, ja näin just sen pipon ylälaidan ja flikkaan siihen instana. Ja se tähtäisi samaan aikaan siihen kohtaan punaisen päälle. Joo, ihan ymmärrän. Mä itsekin reporttasin tosta. Alex laittaa viestiä. Can I come to server? I wanna show how to play Sateenkaari 6. Ei saa. Avustava. Ei vittu, mikä on siellä? Ei vittu, kill. Piiritys, joo, niin piiritys. Niin. Piiritys. Joo, sori, me en kuunnellut yhtään mitä vittu se selitit. Raatteen tiesjäke. Kiitos, hyvä peli. Olisiko siis olisi syvärisjäkeä, että oli ihan talasjäke. Tällaisia pienempiä versioita, modeja.
Joo, sit semmosia vähän vähemmän tunnettuja mäppiä on Porlampi ja Lemetti. Antaaks Porlammi? Ja sit ois... Oto vittu. Sit ois vaan... Ei vittu, ota, mikä tuo... Mikä nyt venäläisten kaupunkien piiritystaistelu? Mikä tuo eurooppalaisille tuttuja paikkoja? Eikö saatana? Leningrad. Leningrad, just niin. Ja loppupastuksena on... Stalingrad. Ja ajattelee, että Berliin siekä. No joo, no se on kans ihan kova. Tot oli kyllä erikoiset ostokset tänään salesta. Kui? Patsi ylämaan salesta on kyllä muutakin. No, ostin vaaleta leipää vähän vitun ison köntin. Viimeisen kappalaisen. Ai että kesämöllä. Oli aika hyvää. Sitten se kaikista isoin se juusto pakettaa sellainen höylättävä juusto. Joo. Vähän meetwurstia. No. Sitten me ostin jauhelihaa. Meksikopataa. Ja ruissipsejä. Imba. Ihan tuolla imba kautta 5. Ymmärrystä ylämaan sales kyllä näkee kyllä sellaisia ostoksia ihmisille, koska jotkut käy niinku oikeesti silleen päivittäin siellä ostamassa 10 eurolla silleen. Tänään ostetaan juustoa ja meetwurstia, huomenna voita ja leipää ja... Joo. Aleksi ei kuulu sitäkään, että siinä tulee uusi Raid Shadow Legends pelin mainoskasvo sekä Raid hyttysmyrkyn mainoskasvo. Jos sä käyt Nikitan raidaamassa joka päivä, niin oot se aika impa Raid-pelaaja. Ja sit sä voit käyttää sitä hyttysmyrkkyä niin sun Raid-iskuissa, niin Raidi käteen vaan. Pojilla kaikki on plus 20. Onks oikeesti? Siinä pitää yksi aimihero ottaa. Ylläty. Ei näin. Peruspera. Äijä kesken. Mitä te pelaa? Äijät kesken. Ei kun äijä kesken. Mitä ne tekee? Se on kyllä joku erilaiset serverit kyseessä. Send dudes. Kisko. Mitä? Niin mikä? Sitten on lopuksi silleen, and Alex, what you analyst tell what we do wrong. Alex, you sit ja liivaa puhelusta. Alex heittää kaikki materia, muut vähän rajummat CSK-tason haukkumasanat siellä ja liivaa puhelusta. Saiko samalla se yksi oma, kun se hävisi sen 15-6 tilanteessa, niin yksi V1 Alex.
Nyt tuli kyllä litania. Koko Venäjän sanasto vai? Tuli oikeasti. Sieltä tulisi kyllä kaikki sukapliet huit kyllä semmosessa räppibiisin tahisetta. Se vaan huusi kaiken mitä sillä tuli mieleen oikeesti. Nice. Eli sama kuin suomalainen sanoisi perkelee. Joo. Ai niin se Aspect halus reporttaa mut pari kertaa. En edes lukenut tuot chattia. Kato kun se halusi siitä yhdestä avikkapiikistä, siitä tästä toisesta, kato kun se veti ihan full raket, kun se heitti ylälippa savun, ootti sen 1.3 sekkaa sen jälkeen lähti juoksemaan, sieltä me paina sen keskelle savuun. Joo, se heittää savun, oottaa 1.3 sekkaa lähtee tulee ja jää instana kulmalla. Niin saatana. Levis kun jokisee vähän. Mitä muuten kävi jokiseen väelle? En tiedä. Ne varmaan maistuu hyvältä. Sano Alex, kun sieke pelaajia katto. Pelaamista. Toi kuulostaa kyllä katastrofin aineksi. Mitä vittua sä siellä teet? Tiedä, en. Analysti Alex sekoaa kesken DC-puhelun. Kiittää ja kuittaa tiimille. Ei, mitä vittu. Me tähtää noin monen sen läpi, noin hyvin pihui päähän oikeesti. Tää oli hieno klippi oikeesti. Sä oleks halunnut tulla kattoo sun. Ai saatana, ei saatana. Päiski hei, pilkasee. En. Ei saatana. Pitää vaan tappaa hönöjä. Mulla tällä hetkellä se Security QTS-11. Tää on oikeesti maailman rumin ase ikinä, mutta tää on ihan ok. Se on kiinalainen siis tää on kiinalainen rynnäkkökivääri, jossa on sisäänrakennettu granaatinheitin. Sen takia tää on niin oudon näköinen. Kuulostaa Overwatchilta, mutta en kommentoi. Tää. Miten se edes toimii? Mut se... Siinä on niinku piippu ja sen piipun päällä on semmonen niinku granaattipiippu. Ja onko siinä aina per ase yksi granaatti käytössä, vai onko sulla niitä lisää jossain vitun takataisuus? Joo. Ja siis Jouni jälkimmäinen. Siihen pystyy lataa sen uuden sellainen.
Onko se jotain basic naatteja vai? Semmosia 20 millisiä. 20 millisiä granaatteja. Alex Levi. No niin, katsotaas. Meillä olisi tiimissä 8 euroa ja 30 senttiä, mihin me voin käyttää sen. Onko tässä pelissä hienoja skinejä? Osta skini, vie pois. Ja osta crispy muoveja. 8 euroa 37 sentillä me saisin ehkä just yhden basic mentorin. Saat tomaatilta yhden valkoisen paskamentori. Jee! Yeah. Ne on vähän mustia pilkkuja rimmissä. Se on dye vaan, se on dye. Niin siis hometta. Hei. Mutaa mikä on vaan jäänyt siihen. Vaikka ne on pesty. En oikeastaan tajua miten ne kiekot toimii. Aha. Nice. Kuulimme oikein, onko teillä 5 roopaa teidän tiimissä? Me kun ajattelin tuossa vietiin rundia, olisiko parempi kuitenkin. En sanonut mitään, kun ajattelin pitää omana tietona. Ettei vaan kerrota näitä ideoita tiimiläisille. Orisit. No joo. True. Mm-hmm. Onko se yhtään karttaa, jos Protoss olisi vähän hyökkäyspainotteinen? Tiedän. Mm-hmm. Mitään katon, niin joskus aikanaan vähän siekeä. Niin muista muuta mitään kuin sen, että jollain hynötasolla niin aika moni mappi periaatteessa hyökkäyspainotteinen. Ne vaan juoksi johonkin ja ne defenderit ei osaa puolustaa yhtään mitään. No niin, pääskin. Mitä? Nyt tulet liveä kattoo tomaatin hienon PH-klipin. Se ei tapahdu mitään. Voi vittu. Tää vielä pitää katsoa 1/4 hidastuksella, koska tää on vaan niin hieno oikeasti. Venaa hetki. Joo. Tää muutenkin tää demo kusee, niin Joo. ehkä ylihuomenna. No niin, ja nyt lähtee väiski. Kyllä semmonen. Ai, kun ei VH ihan riittänyt, ei riittänyt. Katsotaan, kun yksi juoksee siellä alalipalla, se pitää tsekata. Joo.
Helli tulee ihan selkeästi. Joo, ammutaan vähän seinän läpi siitä. Sitten yksi on tuolla näköä, stopil, joo. Ei vittu, yksi on punaisempää, mutta ei ehtinyt flikkaa vai. Ai että. Ei, mut siis... Mä kyllä näyttää vuosituhannen hienoimman spray-kontrollin. Joo. Paljon peli. Ei tässä ole mitään katsottavaa. Joo, tässä on tää 2-5. Joo, tää oli... Joo. Tuohon tuolla ilmanen. Kato vain mitä nää vihut tekee tuolta minimapista. Tuolla on 2 popissa. Toinen lähtee P-ylälipalle hunttaamaan. Toinen istuu tässä popin vieressä. Scoutinkaan. Hyppi jostain just mainii päin. Ja me voitettiin tää 2v5. WTF. Vikavihu tuolla kätillä tuossa. Bro. Joo. Ja tää on niin hönö, tää on vielä yksi toinen. Tää rundikin todella tällainen semihönö, mutta... Mikäs tää oli toinen yksi? Lamao from your client teammate back. Ja sitten tuli sieltä lowerista edellisrundilla. Joo. Oli tää oli tää, yes. Yes. Joo. Tää saa enempää kuin 1000-kertaiseksi. Tää oli vain kyllä 1000 millisekunnin, ei 0 millisekunnin refurundi kyllä oikeesti. No ei ihan. Tää oli tällainen semiäkäinen tähän. Munkki. Oikeesti oli munkki. Joo. Tämä. 1/4. Aleksi käveli. Tää oli vitu munkki. Hyi saatana. Kato tätä. Jos näet. Me ammun sen ja instana flikkaan tulee oikealle. Mulla oli tarkoitus tuplaskopea, mut... Me jotenkin... misklikkas, en tiedä. Hynöili. No oli se tuplaskopessa ehkä 0,1 sekuntia. Niin. His skin. Kondomskin. Oli kyllä eksotti. Tässä kohtaa oma huuspäivän, et piikkaa. Joo, tuosta tuon seinällä kun sketsistä. Tällä tämä. Ja jäi. Minä luulin, että tää näytti silleen, tää oli sellainen vähän hämäävän näköinen. Tän Aspen. Joo, se vihu varmaan näki sinun päällä aina about. Mun mielestä se ei niinku nähty oikein mitään. Tääkin oli tällainen toimi, tää minun vihu niinku tulee näimeä mun jo seinän läpi tolleen. Mut tämä, itse käy kattoo oli punaisen päälle. Ja no joo, sieltä just vilahti tuolla. Joo, tommonen vitu head glitchi. Niin. Tuo on kyllä oikeesti imbaposin palan tossa aina alti, koska ilmanen. Ani tää oli tää... Lähdetään vittuun, mut sit se tulee vihu. Koska mä ajattelin, että oma holdasta, mutta se ei kattu mitään. Tolta näyttää paniikki. Ei ollut muuta chanssia. Mä ajattelin, että toivotaan, että hittaa nouskope, sit se on GG. Tehdään muutamat simple movementit siihen ja vihuja. Niin. Tässä vihut otti ensimmäistä kertaa ikinä nyt yli 3,5 minuutin timeoutin. Damn. Eihän tässä sitä, ei vittu, tää oli ihan vitun kusinen tää runna. Ja oli sellainen, joo, lievä vitutus. Tänään vihut pitää katsoa. Joo, me takas kiimerevoimään. Kannattaa. Miten meillä on vielä Supreme oikeesti? Mä olisin halunnut Supremen vittu toi Infebren jälkeen, jos ansain.
Ei kun meikä. Eikö nyt Pitääks mun käynnistää muitten tää puolesta? Nyt sä muitten puolesta puhu ränkkejä vittu, tervehtellä. Niin toksinen vielä on. Joo. No me sanoin sille yhdelle omalle, että vittu ränkuppasin, se oli silleen ihan haipeissa. Räng. Silleen, että räng. Niin vittuus. Ei ansaitsi. Tää nyt tässä ansaitsi niin kauan, kun vittu hönö on Supremassa. Alex globaali. Ei mut oikeesti, koska sä pelaat kuitenkin, aina kun pelataan, sä pelaat niin hyvin oikeesti, niin kyllä. Ihan legit. Sitten tiedä, kun tuot tunteja että on Rowen pelaamista, niin sun pelaaminen näyttää siihen nähdä Face Level 10 ja sen Face Level 1. Saatana. Joo. Nyt tuli tänäänkin aika läppä, kun niinku, mä en ymmärrä mikä... Roopella on semmonen ihme esittämisen halu aina, vaikka se ei osaisi asioita niinku... Se vaan niinku, ihan niinku normaalisti käy niinku... Kun mä kysyin, et näytäpä sitä uutta Lettermania, minkä se on saanut joululahjaksi, niinku ihan normi Lettermania tälleen. Sitten se käy vaan niinku... Randomille yrittää vuolemaan kiehisiä sillä, mutta eihän se nyt vittu osaa vuolla kiehisiä. Se teki pari semmoista lovea siihen puuhusella, ettei tää toimi. Se yritti vuolla jotain sentin paksuja kiehisiä, saatana. Eikö se ole ikin terottanut sitä? Kyllä se Kaupan terotettu puukko. Sanotaan ei ollut puukon ongelma, kyllä sille kiehisiä sai tehtyä. Se oli vähän eksoottinen hetki. Oli kyllä tuo pittitavukin kyllä pari hetki. Paljon on vitun väliä, että onko Aleksin saatana liikkuuko se vittu 10 kilobittiä vai 10 vittu tavua saatana. Joo, kun pitää päteä. Saatana. Muutenkin netin nopeudet, nyt ihan totta puhutaan. Jos on vähänkin jaksanut joskus katsoa sellaisia oikeita statistiikkoja, että mitä siellä tarkalleen liikkuu, ne vitun kilobitit ja metatavut ja pälä muut on, ne on niin sellaisia arviot loppupeleissä. Niin ne on. Ei sillä ole niinku mitään väliä, että sanot, että onko sulla 50 megan vai 75 megan netti periaatteessa sinänsä. Niin. Vähän johonkin tiettyyn lataukseen, mutta ei se nyt... Nik. Nikita oli 5 tunnin ja 50 minuutin arvoinen. Vai oliko? Olis teillä hyvät voiteet suksis päin? Riittävät. Tasatyöntöön riittävät. Joo. Mitä? Aha, me taas mennä sitä, että sä mennät sitä, että se joku tsekkaa kulman, mut sit sen pitää silleen silleen tupla tsekata silleen vittu ite menemään sen kulmaan melkein.
Silleen, että sulla vaan kuluu päivässä turhaa, koska... Ei se, jos sä oot nähnyt puolet kulmasta, niin ei siellä kulman perällä ketään ole. Siellä vaan voi olla. Ei, jos se spawnaa siinä. Kesken ruumiin. Vitsi oikeesti ärsyttää oikeesti pari. Oikeesti silloin tuli Cloudbreaker, kun se on ostanut 2 Cloudbreakeria, niin... Miksei kesällä vaan ostanut kaikki PD ja FD? Miksei Väiski kertonut tälleen käy? En tiedä kuule. Ennustajataidot ei riittänyt. Väiskin lihatiske ei ennustanut oikein nyt. Changing mag. Oh, Sulla on mukaan. aika hönö. Siellä sanoo velitteet pro. Ja hönö. Ei edes sano. Ei saatana. Vitun nää. Tällaiset slaavat vitun pistää analyystit. Ei saatana mitään osaa. Saatana. Paskahaa puhuu ja pelejä juu. Ai niinku kaikki vitun Claymoret. Joo. Kaikki vitun Claymoret. Vaikka sä oot tappanut vihun, niin kaikki miinat ja tällaiset niinku on silti siellä mapissa. Ei, totta kai. Au. Au. Näkikö sen vielä? Ei kyllä ihan got back. Joo. Attackers need to locate and defuse as many bombs as they can. Joo, mä oon ihan iloinen siitä. Kyllä. Ai ai. Joo. Huhhuh. Nyt on tehty kaikki vitu random presettejä tänne. Näille ukoille. Joo. Nyt ne on fiksannut sen. Nykyisin se jopa pystyt niinku sellainen pelin aluksi valitsemaan, että minkä siellä haluut.
Joo, mut nyt se toimii. Aina ongelma on se, että sitä ei, se vähän bugaa välillä sellainen, kun se pelaa pushia ja siinä niinku kaksi niitä niinku rundeja. Niin sit kun siellä vaihdat puolta, niin sieltä aina, minä en ainakaan pystynyt vaihtamaan. Niinku, et sellainen, että niinku, minä pystyin kyllä aluksi, kun minä pelasin Terolla, mutta sitten kun pelasin CT:llä, niin se vaan laittoi minulle sen, mikä minulla oli edellisellä smatsissa ollut. Oliko paska vai hieno pelaus? Tuut sielläks pelaa vai meinkö mie? Joo. Joo. Mehän vettä. Ja niitä voittaa kuitenkin. Häviöllä. Mm. Onks vihut mitä tasoa? Okay. Protect your bombs from being defused by attackers. Before insertion. 5 seconds left. Attackers will locate and defuse the bomb. Joo. Eli hakkaa päätä seinää pari päivää sen jälkeen kerran voittaa yhden runnin munkilla. Mut se on ainakin, en mä tiedä se on vaan paha, kun se teet joku ihan hyynytason paskapelauksen, mut saat vaan pari tappua, sit sä luulet, että se on hyvä pelaus. Joo. Juu. Mut huomisesta aikataulusta sen verran, että joko me oletettaa, että Alex tulee silloin. Jos Alex ei laita mitään ihmeempää viestiä ennen yhtä, niin Alkaako se peli siis 8? on se kaikilla. Joo. Niin, tai 2 pitää niinku periaatteessa lopettaa, koska Joo, kyllä. aika. Paitsi että vai onko se... Joo. Tietenkin Alex varmaan aloittaa 8, mutta kun meillä oli silleen matikas vai jossain, että saa tulla niinku 8 vai 9 ja kun aloittaa, niin siitä tasan 6 tuntia. Tai suurin piirtein. Niin. Mihin asti valo saa? Varmaan ainakin 4. Niin kyllä se pitäisi varmaan... Aurinko laskee 16.20 suunnilleen. Ja huomenna on ilmeisesti kirkas päivä, niin niin 4:30 näkee vielä ihan ok. Niin. Eli jos me on... Me nyt veikkaan pelata se eka kahden. Ainakin omalta osalta, niin voin jo sanoa valmiiksi, että ei niin. Joo, ei oo mitään kiire kyllä. Ja ihan huvikseen halua hävittää kiekkoja.
Niin. Se on talvella periaatteessa tärkein. Talvella jos menee flipaamaan, niin sitten tää oikeastaan se no, melkein 3 tuntia, jos pelaa 18 täydää. Joo, kyllä se siihen menee. Kyllä se on huomattu. Tai niinku ainakin se 3 tuntia oikeastaan. Ja okei, me näköjään kusetin. Huomenna sataakin lunta. Minäkin katsoin, että huomenna olisi ollut hyvä keli. Se asiassa kyllä. Se on nyt muuttunut. Ja aamupäivällä vielä katoin. Perjantaista hyvä keli. Eiku Torstai, perjantai näyttäisi aurinkoisemmalle. Mut kun me katoin Hää? Sunnuntaina? Me katoin joskus aamupäivästä, että Mm. joo, me katoin aamupäivästä, että huomenna päästäisi aurinko ja torstain päästäisi aurinko. Perjantaina olisi vähän ollut pilvistä. Ehkä lauantai, sunnuntai, muista jotain puolipilvistä. Mutta sitten olisi ensi viikko ollut vähän aurinko. Mutta tämä on niinku muuttunut viikonloppu, olisi tosi aurinko. Joo. Nämä on muuttunut Tai nämä tosiaan ennusteet ihan täysin. Paitsi miten sitä huomenenkin tarkalleen. Koko päivä lunta. Hää? Joo, vittu. Mutta ei kyllä tuu silleen kuin alle 0,7 Niin, ei se ole paha. Mutta jos me lähden tasan, niin varmaan impa, jos me lähden tasan yhdeltä ajamaan. Joo. Tänään. Defenders, protect your bombs from being defused by attackers. No. Mistä toi vankileiri on revitty, vittu? Kuka näin on sanonut? Tänään. Niin, vankilaa. Mutta tuo vankileiri. Mä Väinön kanssa tuosta vittuun Roopellekin. Mikä? Okei. Joo, mutta kun Suomen vankileiri on se... Että niinku suomeksi sanottaisiin, että sut pidetään pari vuotta jossain sit tapetaan. Vähän niin, ei nyt ihan, mutta kun vankileiri on vähän sama kuin... Se on vähän niinku... 5 seconds remaining. No, joo, ja Attackers are moving. vähän niinku nää kaikki Amerikan sellaiset, missä on... Niinku rääkätään ihmisiä vaan suoraan sanottuna. Eihän Suomen... No ei voi olla. Se on sinne vitun Duuman vaaleihin. Niin, just se. Niin sinne vitun vaaleihin asti. Ja sen jälkeen Navalny vapautetaan toinen. Tai pistetään johonkin vitun kotiaresti. Ja toinen, se että Navalny menee vankilaan, meneekö se kotiarestiin vai mihin vittu se pistää? Se oli vuoden. Niin hän sanoo. Mut ei vitustu olemaan kahta. En usko millään. Ei. Me tiedän, se oli 3 vuotta, ja se oli about, tai se oli about 3 vuotta, sit se oli siinä, oliko sillä 3,5 vuotta, sit se oli siinä se vuoden arestissa, ja nyt sillä on vielä se 2,5 jäljellä. Ja sit Suomen iltapäivälehdet kirjoittaa, että Navalny joutuu vankileiriin. Toinen mitä mulla on miettimistä Roope, niin miksi Ilta-Sanomat käytti jotain vitun Reutersia, koska eiks Ylellä ole pari toimittajaa siellä? On. Miksi ne on käyttänyt Reuters? Miksi? Kansainvälinen uutistoimisto. Miten ne käytti sitä? En tiedä. En tiedä. Mut joo, mä oon tätä Ylen Erkka Mikkosta seurannut Twitterissä. Eikö se ollut se vitun nainenkin? Mitä? Suunnilleen. Poliisin pampusta se meinasi ottaa päähän muutama päivä sitten. Joo.